ja Lokki kattoo heti, että sinne mään. Huomentaa. Tulin aamukalaan oikein kello 7. Kyllä on viileä ja kostea ilma. Huhhuh, mennään vilutulla vaikka toppahallari päällä. Eikö mitkä nää? Pämpöliivit. Pilkillä mennään ja Jasu siellä heiluu pääs jo. Me yrittää tuohon Venhon keulille. Mulla on tänään apuvälineitä mukana, että mulla on kaikuluotain mukana. Saatte kattoa vähän kuin kalaa. Komian kokoista aavinta tuolla. Ootas laiturilla taas. Otin elektroniikkaa mukaan. Kiva kattoa, kun kala ui. Kala tai kaksi. Oho. Siellä hauki panee parasta. Haukikin panee parasta. Tultiin vielä ahvena koittaa, joo. On siellä joku pohjaski, mutta en tiedä. Kai tässä nyt mikään kuha ole. Näin mä oon. Se voi olla silti, ettei oo syön niillä lainkaan. Hanttiin panee. Sieltä se taisi se ensimmäinen 300 tulla. Ai, kun se on tiukas. Asun puolta alas täällä ihan missä sattuu. Kyllä siellä on poka kalaa. Nyt on kalaa. Nyt on pojat kalaa kaiussa. Parvi alla. Nyt on parvi alla. Kauheeta kalaa pohjas. Voi herrakyys. Siellä on isoja ahvenia. Nyt ollaan kalapaikoilla. En taida saada pilkkiin tuohon kuvaan lainkaan, kun virtaus on niin mahdot. Jaa, saimme vähän. Sieltä! Just piti näyttää teille kauheita! Jumalautsi! Kauheita ahvenia, niin kuin mä sanoin. Että kaiussa näkyy kiekko. Meni ihan kiaruun koko märkki, mutta Jumarin pojat kaskiikin vähän kattoo, ettei ihan kiarussa pilkki. Niin, just sain sen tuohon kaijun alle pilkki, niin siinähän ne kalakki tietysti on. Tuo se röpöttää se meikäläisen pilkki. Käsyäksy! Pääsi irti. Hyvin syöksy. Ja taas. Nousee. Ottaako kinesi? Tässä vähän korkeammalle. Oho, kaikukin nousi korkeammalle. Tai mikä tuo? En tiedä näistä. Joku sintti sieltä asui perässä. Pitäis vähän kääntää tota. Se on joku pikalukko ollut. Jos se kalakin sitten ottais kiinni. Noin, niin tekin voitte nähdä siitä ehkä jotakin. On tilanne päällä.
rauhoittu vähäksi aikaa. No nyt siellä on taas komia. Komia jössikkä alla. Hauki kiusaa tuolla vähempänä ja vähempänä edempänä. Tänne on tullut joku kalamies jo aikaisin, kun tuossa traikku tuossa rannassa. Vene näkyy tuolla. Oho, kyllä hauki yrittää kans aamupalaa tuolta. Pidetään vähän aikaa paikalla. Siihenkin väliin ottaa. Kohdalla on, mutta ei. Ei nakkaa, ei ne aina syö. Mutta kaiku sen tässä näyttää, että kalaa on vaikka kuinka paljon. Siksi kaiku on hyvä. Nytkin on tilannetta päällä koko ajan. Nyt tuli. Taas kun äijän käy. Herkkyyttäkin voisi vähän pienentää jostakin. En tiedä, meni väärään suuntaan. Eipä sitä paljon enää voi pienentää. Paljon kyllä voi enää pienentää. Ollaan niin matalis vesis. Se on sellaista. Komia kala tuli. Tuohon tuli tuonne mokki ruinaamaan taas. Tää sulle oli, tää on muu. Meitsin ahvena. Siellä kalaa sumppu täynnä. En mä sulle mitään anna. Me kattoo tota ruu... Joo. Saataisko susta lähikuvaa? Joo. Sen verran. Sieltä makkas. Ja roskia on kauheesti. Pääseekohan irti? Mikä on? Panee niin hanttiinkin, että... On se ahve, mutta ei se kauvaakasti. Ihan komian kokoinen tuolle jikkaamalla. Mutta vähän kauempana ne kalakko. Jalokki kattoo heti, sinne mään. Kalkki kyttää tuolla. Minä tuolta korkealta heittelen. Saa tarkempia vetoja. Siima kannattaa pitää selkeä. On kyllä aika lailla rehua tossa, mutta... Kai ne ei ollakaan sen verran märäntymä. Tää tulee sieltä läpi. Tarkkoja heittoja, ettei kaislikko. Pitää muuten jarruttaa oikeas kohtaa. Noin, sitä vajota pohjaa. Muutama kelaus. Normityyli. Nyt on roskia. Sitten ei ole roskia ja taas on roskia. Tässä on niitä roskia niin kauheasti.
Oho. Tuli liiankin pintaa jo. Jos joku sattuisi seuraa. Pieni kiruska kannattaa ottaa pois. Puhtaalla vehkellä saa paremmin kalaa. Tuolla kauempana on... En mä tiedä, saanko mä heitetty niin tarkasti sinne. Tai tästä välistä sais varmaan heittää. No tuuleen alko kyllä just, että... Kyllä se tuntuu isolta tuokikalla tällä jasusällillä. Tää on hyvä. Pikkunen vehje. Onks tää nyt tonnin kela vai mikä tää on? Vissiin. Tosta mä voin vetää tonne aukolle asti. Jos joku tarttus tai edes houkuttelis kaloja tänne päin, kummalta puolta sen ottaisi tuolta, joku kauhea lumme. Ja jäikin jonnekin. Kyllä ne katkeilee jo nuo lumpeet kyllä. Tätä jatketaan niin kauan, että on sumppu täynnä. Ei se sen ihmeellisempää. Se on taas kotiin lähden aina. Ei ollut oikein kalasapäivä tänne. Kyllä sieltä 3 komiaa ruoka-ahventa tuli. Pienimuotoinen teurastus tässä vielä. Komia ruokakalaa tuli. Ehkä pitäisi huoltaa tää puukkokin. Alkaa olemaan vähän. Kesäteräs. Kyllähän tässä on yhdelle miehelle syömistä ihan tarpeeksi. Laitan paistin kalaa. Tai katsotaan nyt. Mitä niistä värkätään? Kaikki on vielä auki. 3 sienitä vaan oli. Jees. En olisi enempää tarvinnutkaan. Huppupää lähtee nyt kotiin. Se on moro. Nähdään taas joskus.